koira kalastaa. No niin, hyvä päivä. Tai mitä se nyt onkin siellä sitten. Joo, eli 60 jakson kunnias, 60. kesäkalastusjakso, niin tätähän on toivottu tehdä raaka jakso, että sitä ei ole ollenkaan kuinka pitkä nyt kuvuun tätä, mutta jos me olisi yksi kala koetettaisiin sua tähän jaksoon. Minä olin lähdössä pois, mutta minä ajattelin, että se joessa ajeli, että kotiin, että no tehdään vielä tämmönen spesiaalijakso niin sanotusti. Minä tiedän nyt ensimmäisenä tähän palomuora solomu, eli tuossa mulla on viehelukko. Laitetaan siima ensin, eli siima kaksin kerran, nui. Sitten laitetaan, no, pujotetaan sitä viehen lenkistä, nui. Siihen tehdään ensin niin tavallinen solomu. Tässä ei tarvitse ihan hennosti tuolla, ei tarvitse niin ihan vientävällä vientiä. Sitten tämä viehen lenkki. Tähän kun tullaan tämmönen lenkki, niin tämä viehenlukko puetetaan tuosta lenkin läpi, noin. Sitten vaan kiristettä. Siinä on palomarsalomu ja voin taata, että se kestää. Se solomu nimittäin kestää. Siitä uitusimosaksilla poikki ja se on siinä. Se solomu ei petä. Olipa haaki tai mikä tahan kyseessä, olipa iso tai pieni. Ei ole ainakaan vielä pettänyt solomusta. Ja sehän se harmittaa eniten, jos ei ole solomusta pettänyt. Joo niin, ja sittenhän meidän pitäisi ruveta tässä jikaamaan. Ja mulla tosiaan haakijakso on siinä sillä, minä kerran siihen materiaalia. Niin tähän nyt tähän ekstra jaksoon ei haavenkalastusta tule, kun mulla on siihen materiaali, mutta ei tarpeeksi. Vähän niin ja näin ollut noihin kelien kanssa nyt, että on päässyt tuonne järvelle. Pistetään tuosta vaikka tuo 7 sentin. Oliko tämä nyt 7? On se 7 sentin 5 mutter TT. Tuo vihreä värinen. Vihreä väri. Noin ja lähdetään jikailemaan. Ei mitään hajua. Onko tässä, en ole tässä nyt hirveästi tässä kohin jokkeen jikkaillut. Lähdetään kahtamaan. Tämähän se raakajakso on niin idea, että ei tiedä, niin ei tiedä. Tässä voitaisiin tietenkin samalla kahtaa tätä perusikkaasta. Mitenkäs tää perusikkaassa jikaatta, niin sitäkin kun on kyselty, niin voidaan tässä samalla kahta. Elikkä kun lähdetään heittämään, elikkä katsotaan ensin mikä heitettää haluttuun paikka ja ei kun jikii vaan sinne ja sitten lähdetään siimoa seuraamaan. Heti kun siima tipahtaa vedenpintaan vasta, eli nyt. Nyt se on pohjassa. Ja sitten 203 kellasta. Sä voi tehdä yhden, niin miten haluaa. Ja sitten tuossa seurattaa, kun se tipahtaa. Tuossa laskettu tuota vedenpintaan vasta siima. Nyt. Ja tuossa ne kellakset. Tätä jatketaan loppuun asti. Aina kun... No nyt. Eipä jatketakaan. Eipä jatketakaan. Olipa komia tärppi. Kuha. Ai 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 ihmiset, olipa kuule, siinä työ näyttänyt tämän opetuksen. Se oli täydellinen jikas oppitunti. Voi miten osuukki perhana kuule. Sieltä tuli herra kuha, näillä eväillä se jikas toimii. Se on noin helppo. Se on noin helppo tämä jikas.
ei niinku tarvita mitään ihmeellisiä juttuja, taikatemppuja. Pikku lapsikin oppii tämä. Elikkä otetaan uudestaan. Elikkä heitetään. Nyt lähdetään seuraamaan siimaa. Heti kun siima tipahtaa meidän pintaa vasten. Nyt tipahti. 2 kellosta. 1, 2 tai 3 kellosta. Miten haluaa? Sitä voit muutella. Ja tuossa. Heti kun siima löystyy, niin kelaattaa. Se on niin helppo. Ja sitten ropsotikkauksessa, niin siinä kun nyt on fluorokarbonista, minä voin joskus sen näette, miten se tapsi tehdään, ja se niin ropsotissa sitä sitten ei taas noin tuo, että sitten sitä pompotella. Kelaatta ja pompotella, kun siellä menee paino sitten pohjassa. Paino on pohjassa, jiki on pohja yläpuolella, niin paino viistää sitä, just sitä pohjoa pitkin, ja silloin tällöin kellas ja sitten nypytellä, niin se jiki pomppii sillä pohjan yläpuolella. Senkin pystyy siinä määrittelemään, että pomppiko se voi sievelle, että pomppiko se metrin päässä siitä pohjasta, 0,5 metrin päässä, 20 sentin. Ihan pystyy itse sietämään sitä haluttua syvyyttä, missä se uipi sen jiki. Että sitäkin suosittelen kyllä kohta. Mutta tästä vaan perusikkasin, niin se on helppo. Se on tosi helppo. Aina kun siima löystyy vaan veen pintaa vasten, niin silloin tehdään kellasliikkeet. Tässä pikkusen virret on, niin se ei niin äkkiä. Ja tässä on 2-3 metriä vettä, niin sitä pitää vähän seurata sillä, että se ei tuossa virrassa ihan samalla lailla siihen veen pintaan tipaha kuin tuossa seisovassa veessä. Tuossa alussa se tipahtaa, mutta kun tullaan tänne keskemmälle, niin se ei ihan heti. Mutta tässäkin kyllä huomaa selvästi, että milloin se pohja männy. Ja sitten siimoa kannattaa seurata, että joskus se ei välity se tärppi tänne käsille asti, että se, jos siima heilahtaa yhtä kertaa tuossa, kun siima kun on heitetty, nyt kun se lähtee laskemaan pohjaan, niin se tärppi saattaa monesti tulla siinä vaiheessa. Tuossakin jos siima heilahtaa ennen kuin se tuo viehe on pohjassa, niin silloin sillä on kalaa näppimässä. Mutta suottiin myös se kala ainakin tähän raakahommaan. Ekstra jakso, että ei siinä mitään. Siinä on kuhaa tosiaan. Joskus on ahvenia tässä se on jikannut, mutta en ole kuvia. Nää levittäytynyt tuo kuhaakki pitkin jokkeen nyt, että se ei ole ennen. Sittenhän se on tuolla alakokevyästä, niin se on tuolla minun rannassa se kuha. Nyt se on pitkin tätä jokkeen levittäytynyt. Sitten tosiaan niin perushikkaksen on oppinut, niin sitten vapaalla
uittaa sitä niinku pompotella. Varsinkin pienemmällä saarella, niin itse tykkään, niin minä pompottelemalla tuon sitä niin uitetta niin tavallaan vapaalla sillä. Kelalla otettava löysät pois ja nyt on. Näettekö, nyt kato, kun lähdettiin vapaalla uitamaan, niin vähän tota kahtukkeen, kun on komia kuhaa. Tuossa on sitten tuo vapaa, se on vapaa uitto, ja sitten kun sitä kelalla kellään, niin se on kelaa uitto. Se on 43 senttiä, se on mitta kuhaa tämä. Se on mitta kuhaa. Mutta perhana! Tämä se on tämä raaka jakso just ihmiset. Nyt tämähän olisi oikeasti tämä kohta pätkästy pois nyt. Tämä kohta olisi pätkästy pois sitten, jos olisi ollut niin oikeassa jakso, mutta tässä raaka jaksossa nyt ei kato, kun tämä ei, tätä ei pätkitä sitten. Ai että se on. Niin tuossa niinku näette sen nyt se ero, että perusuitto. Ja sitten kun sitä vapaalla lähettää muuttamaan käsialas, omaa käsialloa tehdään sekin omaa uitto, niin luin se näpsii sitten. Nämä on niitä kaikkia pieniä semmosia mukavia seikkoja, mitä kannattaa ottaa sinne huomioon sitten. Lähtöä sitä jikkasta opettelemme ja näin, mutta sitä perusuitosta kannattaa, jos ei ole ennen jikannut, niin jokkaisen lähtee liikkeelle ja sitten kun se on perusuitto hallussa ja näin, niin sitten lähtee sit ehtimään sitä omia uittotekniikoita sillä vavan kanssa, että sillä tavalla lähtee etenemään. Mutta kaikki just tuommoiset nypytykset, kun tämä nypytettä ja heilutetta, niin ne joskus ärsyttää sitä kalloa niin jumalattoman paljon, että se iskee kiinni. Vaikka me tässä heitettiin ihan perusuitolla, niin nyt se näki, että se ei ottanut siihen yhtä hyvin. Mutta heti kun minä muutin vähän tätä hommaa, että minä rupesin vavalla tätä hikiä pompottelemaan ja tuomaan sitä eri tavalla tuolta, niin se iski kiinni. Ja jikassa on niin paljon niitä variaatioita ja asioita, mitä täytyy huomioida. Nyt ei ole mistään niin väristä, ei ole, että kaikki muut asiat on tässä nyt kunnossa, että väri ja viehe, ne toimii, kun se noin hyvin napsi. Mutta se, että miten sitä viehettä nyt tuodaan sieltä, niin se on tällä hetkellä se ratkaisi. Isoin tekijä siinä. Ratkaisevin tekijä. Että niitä kannattaa katsoa ja harjoitella ja näin. Ja sitten jos haluat lisää nähdä tämän tyylisiä jaksoja, mitkä on niinku raakana, niin sanoo kevua. Silloin me voidaan tehdä niitä aina silloin tällöin enemmän. Oi ai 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 ai. Oli kiinni, mutta en. Rupesin tuossa jo, että minä nostan ylös sen. Eli tuossakin niin kohin, niin se kala teki sen tempu, että se seurasi tuohon penneen vieressä todennäköisesti. Ja nyt kun minä rupesin sitä, että minä nostan ylös, niin se hiki oli, niin se tarttui hännästä sitä. Tuossakin minä uitin niin kuin
tällä vavaalla. Ja minä noustan tuosta ja sitten aina löyset otan pois. Sitten minä odotan tuossa, että se laskeutuu pohjaan. Sitten aina löyset pois. Nyt liikkuu veneen, niin se ei pysy edes pohjien kyllä kunnolla. Mutta siinäkin oli kuha. Kuha oli tuossa, että meillä on tavallaan ollut siinä kolo 2 yllällä nyt ja yksi kontakti tuossa, niin jonnekin herra kuha siirti nyt tänne eri paikkaan. Vähän tänne eri meistolle. Se on pitkin tätä jokkea kyllä. Minä vähän siirrän tätä veneettä tuonne päin. Kaijussa nyt ei näy kuin tuommoista pikkusilippua ja pikkukannua, mutta ei minä tuossakin, kun minä ohi tästä ajanut, niin en ole havainnut niin kuin tuossa kaijussa mitään ihmeitä. Tai minä sitä niin tarkemmin on jäänyt tutkimatta, niin saattaa ihan tuossa missä tahansa reunassa olla kytistämässä. Kytistämässä, niin. Mutta niin, sinne näyttää vain noita kuhia olevan. Otetaan vielä siitä vielä harjoitukset ennen kuin laitetaan sitten jaksopaketti. Paketti ja lähettää juhannuksen viettä. Kyllähän minä teille ihmiset tämmösen pienen ekstra spesiaalin tässä tekasin, että tuossa pitää vähän niin pikkusen koukkua terottu. Joskus osui jonne kivihin tai tuommoisiin, niin voi vähän tylsyä tuo koukku, niin tai hyvää välillä terottaa. Siinäkin minä vavaalla vaan nostelin sitä. Koitetaan tuohon nyt tuolla perustyylillä kanssa. Tuo ei ollut kalaa, kun siinä on joku oksa tuossa tai joku tukka. Tukki on tuossa, mihinkä se aina ruoppii. Sieltä taas nostellaan sitä ja nosto vaan ja löysät pois. Heti kun siima löysit, niin uusi nosto ja löysät pois.
Tuossa on lopussa vielä, niin ihan penneversä voi pompotella tuolla. Saattaa joskus, jos se seuraa tuohon venneen vierelle, niin saattaa tuossakin lyödä kiinni, kun sitä pompottelee. Ihan loppuun asti vettä. Varsin niin nuo sairat on. Mikä on sairat on tehokkaita, kun niitä pompottelilla. Se mukavasti se saira värissä on sillä. Voitaisiin tähän loppuun vielä koettua. Koettua semmonen taikatemppu tapa, että vielä viehe. Tulikohan mulla mukka nyt ne. Se on tässä se arvostus, onhan ne siellä, tuossa on se 8 sentin saira. Pistetään tuo vihreä väri, kun se nyt tuosta vihreästä on tykännyt. Niin. Pistetäänkö me tuo vihreä, vai laitetaanko me tuo, laitetaan tuo vihreä. Väri on tuo samaa. Mutta nyt on saira vaan. Piruupissa tuo vene lähti tuosta reunasta liikenteessä. Liikenteeseen. Katsotaan tuo pieä. Pieä tuosta. Minä viiramon pielä se. Uitan niin. Tuossa on tuo kaalus, mutta laitetaan tuolla viiraman pielä. Saadaan vähän tuohon kaavimmasta tuota koukkua. Ei se eikä muinkaan, no kyllä se on ihan hyvä tuolla. Saira siihen ja tuota. Sitten tehdään. Minä siirrän tuon venne nyt tuohon. Siirretään veneet tuota takaisin tuohon reon, no missä ollut. Nyt ei kyllä ole ihan samaa se kuin. Ei se väliä, otetaan tuo haavi tuosta eestä pois. Tämä on 8 sentin saira. Tää minä pompottelen sitten näin. Tästä pystyy sitten ihan tavallisellakin tekniikalla uittamaan. Taas tässä keskilinjassa olla äsken se kala.
ei mennä, tuu veneen nyt. Ankkuri. Teko se ankkuri laittaa? Minä haluan tänne. Tänne haluan, että minä pääsen pompottamaan tuota kalapaikkaa. Potentiaalista kalapaikkaa. Ei ole tuossa mitään, jos joku niin löys narulla kiinnittää. Ei kehtää tuohon keskelle, kun tämä on venneet aijaa, tässä kun aijaa niin helvetin tääsiä. Tässä on noppasrajoitus tässä joessa, mutta vittu hanaa pohjassa vettä vetänä tässä. Ei uskalla tuossa olla tuossa. Tän tuosta pomottelen. Tää tuo normaalisti se nyt. Se virtakki tuo sitä hyvin tuota hikiä tuolta. Heti lähtee virran mukana vähän liikkumaan. Siellä hyppäs. Pikkukala. Eikö saira ota? Oliko se otti peli se Visunter TT sitten. Se vähän riippuu siitä, että vaikuttaisi, että se ei ole ihan niinku parhailla otilla, että se saattaa olla just, että se on tuo tietty. Monesti on, että se on se yksi hiki, mihinkä se rupeaa ottamaan ja muilla ei saa sitten kuin rupia takapuolella. Pistetään vielä lopussa uudestaan se Visunter TT ja sitten on jakso siinä. Onhan siinä jo 28, paljonko sitä? Näkyykö minun liikaa? On, siinä 28 minuuttia. Niin kauanko minä olen tässä jo ollut. Tuntuu, että minä olisin ollut tässä vasta 5 minuuttia. Tuntuu, että vasta 5 minuuttia. Ilmakaus. Kyllä se tuo kalassa tuo ajantaju, niin kuin ajantaju häviää. Että 8 tuntiakin olet kalassa, niin tuntuu, että olisit ollut vasta tunti. Niin nopeasti mennä, kun rupeaa johon asian keskittymään. Niin. Taittaa ollakin ainut asia, mihin sitä pystyy kunnolla keskittymään. Sitten yksi toinen on kanssa. Toinen semmonen jännä juttu, mihin pystyy keskittymään, mutta niistä ei nyt kehaa sitä kalavideossa haluta puhua. Onko se tämä se otti vie? Vieläkö myös sitä yksi suotas ylös? Varmaan paljon niitä tässä kohin on, mutta kyllä se muutamia kohia voi olla tässä. Nytkö se tullu se hirveen jättikuha? Oish! Hyvä isä sentään, minkälainen risu oli. Ennätysrisu. Tein ennätyksen. Tuossa on noita risuja just ja kaiken maailman halakoja. Tuonne suunta. Tänne suuntaan pomputtelen.
täytyyhän siellä vielä olla niitä. En tiedä vaan ottaa se yksi, ei se ota otto ennen kuin se sai ne niille. Tai ei se itse asiassa suonut, kun se on hännästä repäsi. Ei se kyllä suonut kuonnossa. Mutta se voisi ottaa, kun se ei kuule. Tuo ei näköjään, tuosta on mennyt niin löysäs tuo. Tuosta jikistä niin löysäs, ei pysy ennen tuo. Lähtee aina luiruamaan tuosta. Hetkinen pieni. Missä se oli tuolla, kun se oli ne? Viishunter teetteet. Tämä on yksi lempijikejä ollut tämä Viishunter teetteet aina eri kokoisina. 7 senttinen. Mennään ahvenellekin, jos taas olisi nyt ahventa, niin varmasti ottaisi kuvalle. Kaikille tuolla. Nyt on kyllä ahve. Nyt on ahve. Mikäs kaveri sinä oot? Kylläpä riisti kyllä siihen malliin, että musta nyt jos ei oo ahve, no se sanoo, että nyt jos ei oo ahve, niin se on omaan sonnon, mutta kaatukkepa, mikä siinä on? Menehän takaisin. Mutta se oli kyllä, tuo se ei ollut se, joka kävi silloin aikaisemmin. Kyllä se oli kuha. Sen tuntuu, sen kuhan se on semmoinen aika näpäkkä se. Näpäkkä useilla. Pikku kuhakki tekee aika näpäkän pommi osoite. Kyllä, siellä niinku kaiken näköisiä kaloja on. Menee valloon tuossa itseksi, mutta se ei haettu, niin samalla tässä haravo pitää aluetta eteenpäin. Mutta tosiaan, niin jikkaaksi jos aloittaa, niin ensimmäisessä jikissä kannattaa vaikka näitä nimenomaan Viishunter teetteitä ottaa 7-senttisenä, 9-senttisenä ja 13 senttistä kivopottia ottaa kaikkia kokoja paketin, niin minä sanon, että siinä on aika hyvä semmoinen kattaus. Ja tietenkin sitten eri väriä, että kannattaa ottaa ärsyväriä. Tämä, esimerkiksi tämä vihreä väri niin on yksi hyvä, aika hyvä väri. Että melko useasti on toiminut. Joo, mutta eiköhän me tähän opetella ja minä voin tuosta näyttää vielä. Näette sitten mahdollisia värikomponaatioita, että mitä sitä kannattaa ottaa sitten, jos aloittelee tuon jikkaaksi. Niin tätä vihreitä väriä, 9 senttistä, 7 senttistä ja 5 senttistä. Tuo yksi.
sitten tuommoista ihan hoppeita. Nyt tuossa erittäin hyvä väri hoppeja. Siinä on tuosta oranssia tuolla mahassa. Tällä on esimerkiksi saanut niitä luonnon taimenia, sain silloin viime kesän Kärnänkoskelta. Sitten tuossa yksi erittäin hyvä väri kuhalle. Vihreä oranssi. Sillä on samasta reiästä 60 kuhoa vielä vetänyt parhaimmillaan. Sitten ihan tuo oranssi on. Sano tätä vihreä, sitten tämä hoppee oranssi. Sitten vihreä oranssi. Sitten tuommoinen violetin valaakone, siinä on hyvä väri. Siinä on oikeastaan semmosia. Sitten tuo vähän tuo moottoriöljy värityylinen ja tuossakin on moottoriöljy, mutta nuossa on pikkusen eri sävy. Mutta siinä nyt on jotta mitä hyviä, niitä on paljonkin, mutta otetaan vielä yksi heitto. Tämä on se viimeinen, kuuluisa viimeinen heitto. Jos tullaan, otetaan sillä nyt, että jos tullaan kalaa, niin kalan jälkeen on ne kolme uutta heittoa. Jos tullaan nyt kalaa, niin sitten silloin tullaan kolme lisää heittoa. Huomennakin vielä ollaan heittelemässä tässä, kun kalaa aina tullut, niin eihän sitä tiedä kuinka pitkälle se jatkuu tämä. Aha, katsokkepa. Siinä hyppäs haaki. Otetteko myös riskillä? Ei ole peruketta nyt. En tiedä, ei voi sanoa tästä varmasti sanoa, että se oli haaki, mutta katsotaan. Kyllä jos se haaki on, niin luulisi ottava. Voi olla, että ahven niin mulahti, mutta nyt otetaan uudestaan se heitto, mikä alun perin oli. Kesken kaiken piti ruveta tuota jahtoa. Tällä jos tullut kalaa, niin se on sitten kolme uutta heittoa. Mennään sillä nyt. Ainakin nyt tuli ensimmäinen. Jos tämä ei ole ahven, niin mitähän minä tekisin? En tiedä, kun se on ahven. Siinä ahve aika hyvin imas, että 7 senttiset. Nyt on kolme lisää heittoa, kun tuli kalaa. Sillä heitolla ei tainnut tulla. Ei vieläkään tiedä, kun se saattaa monesti lyö vielä tuossa, kun sitä pompottelilla on. No, siinä oli yksi heitto. Lähtee se toinen. Kyllä siitä tullut ihmiset 40 minuutin videon. On muuten aika pitkä kalastusjakso, voi sanoa. Mutta niitä, jos tosiaan haluatte lisää tämmöisiä, niin kannattaa mainita asiasta. Tämä on niinku juhlajakso. Tämä on se juhlajakso, kun on 60. jakso, niin on siinä pojat oltu muutaman kerran kalassa. Tai se 60. jakso etteni niin aika paljon siinä on saanut kalastaa. Muutaman tunnin. Ajattelin, jos minä olin silloin yksi vuosi, niin 800-900 tuntia kesässä kalassa ja Minä en silloin edes tehnyt työkseni tätä hommaa, että kalastusalan hommia, että jonkun kerran on tullut heiteltyä. Elikkä nyt on se viimeinen heitto. Paitsi nyt jos tullut kalaa, niin sitten on 2-3 heittoa tuossa. Y-
pystytäänkö vielä ottamaan se yksi kalaa tästä. Ei pystytty. Mutta siitä huolimatta me otetaan vielä tuonne yksi heitto. Vaikka nyt on, niin vielä koetetaan yksi heitto. Nyt jos tullaan kalaa, niin tullaan kanssa kolme heitto. Tässä minä aika paljon noita ahvenia jikannutkin tässä, mutta tuolla äskeisellä paikalla en ole hirveästi ollut, että tässä on jossain vaiheessa on sitä ahventa ja hyvän kokoista, mutta ei vielä. Vielä ei ole, mutta nyt on kävi piruvie. Tuas yllätti tuo kalaa minut, kun minä rupesin tässä keskittymään muuhun tähän kalastamiseen. No on, siinä on niitä ahvenia, mutta nämä ei ole vielä kovin isoja. Onko se leikkesi siinä niitä? Mutta ei siinä mitään. Mutta nythän meille varmaan tullutkin semmonen ongelma, että enhän minä tätä raakapätkänä saa, kun sehän tekee tämä GoPro. Voi hyvänä isä sen. No, kyllä työ sen niin, että se on vaikka minä sen nyt, minä ja mun ne pätkät yhdistämme. Koska todennäköisesti tämä GoPro ei tie yhtä koko isoa, kun tässä on 42 minuuttia mulla mennyt, niin minä ja mun sen elintuntiohjelmassa niin yhdistämään kaksi pätkää. Se tekee nimittäin kaksi eri pätkää, jos ei kolmekin näistä. Muistaakseni. No oli miten oli. Kyllä työn nyt niin, että sitä itsekin sitä videosta, että niitä ei oo, sitä ei oo päätty. Se on raaka. Se on yhtenäinen homma. Mutta ei muuta kuin näihin kuviin ja tunnelmiin. Ja kiitos seurasta ja tämä oli 60 kalavideo. Ekstra jakso. Ei muuta kuin hölökynkölök. Moro. vkstore.fi. Seuraavassa jaksossa.